Hyvää päivää. Äsken tuli tuosta kaupungista, niin kyllä oli tuossa lähitilanne, kun rekka lähti ohittamaan toista rekkoa. Minä en ole ikinä nähnyt, että tuommoisen tilanteessa niin kun rekka lähtee vaanumme, niin toisen rekkaan ohi. Mulla oli 20 ennen vahtia, kun minä saan auton hiljennettyä penkanreuna, niin tämä olisi tämä rekka. Jos mulla on sanottu, että jos mulla on satanen ollut vahtia. Satanen ollut itsellä vahtia, niin olisipa rysähtänyt. Ja sitten en tiedä, että hiljentikö se eilä ajava rekka vahti, että tämä vies tämä toinen rekka ohi todennäköisesti. Että kaikenlaisia ratkaisuja, sen tämän takia ihan niitä kolareita tullut, kun piättömiä ratkaisuja. Sitten olosuhteita ei oteta huomioon. Niistähän se tilanne noppevastahan se suuri osa kolareista johtuu, että ajetaan tulla miten sattuja. Mutta sitä minä en ole ikinä kyllä, että niin kuin rekka tekee tuommoisia. Perhekyyvissä ja rekka tullua vittu vasta. Voi hyvää vitun päivää. Jos ei olisi ollut porukka tai kyyvissä perhe, niin minä olisin kyllä kääntänyt perään ja käynyt kysymyksen ihan, että mitä sinä nyt ajattelit tuossa tilanteessa, että mikä oli tämän ratkaisun nimi? Ja sä lähdet tulla vitun täyslastilla, niin toisen rekan ohi, niin mistä tämä johtuu? Ja tuommoisessa paikassa, että sitten, että siinä tullut aatoja vielä vasta ihan kahden sammetrin sisällä, niin aatoja tullut vasta, niin sinä peität tehdä tämmöisen ratkaisun, että sä lähdet sillä vitun rekalla ohi ajaan. Tämän takia pitäisi olla aina kamera mukana, aina piellä, tai ei piellä, mutta aina siinä hollilla, että nämä saisi naahalle. Mutta siinä tilanteessa tosi sydän hakkasi niin paljon sen tapahtuman niin jälkeen, ja loppumatka on tosi hiljaa. Siellä saattaa olla liikenteessä koko ajan varpaalla. Ihan koko ajan. Että se leviää hengissä yhdeltä kapareisulta takaisin. Mutta ei siinä mitään. Näin ne hommat etenee. Ja sitähän oli tosi hiljaa mietitty niistä messusta, niin ne on sitten ne erämessut sillä Kuopiossa toukokuun, mihinkä päivä se tulkoon, että toukokuun alakku ja huhtikuun loppu ja jaa, sillä tuli näköjään vierat. Mersuko sinne pihaan tuli. Niinpä tuli. Että vois lähteä kahtamaan, ketä vierata sillä tuli. Niin sitten saaliko sillä tuli mersu, vai kuka. Mutta tosiaan niin ne messut on sitten sillä Kuopiossa ja erämessut, ja siellä myyvää sitten kaikkia jikiä. Perhovehkeitä, siimoja, ihan kaikkea kalastustarvikkeita ja jikisettejä, blää blää blää. Mutta minä lähden nyt katsomaan, kun vierta tuli.